Matkakäsittämättömän kirjailija I.N. de Matteis kuitus Mike Blog. Kirjoitat J.N. de Matteis kuvitus Mike Blog, värit Nick Bell ja soitat Inka Parpola. Päiväkirja näpit irti Kate. Okei. Kerron heti alkuun pari asiaa. Minä en pilaile. Kaikki tämä todellakin tapahtui. En ole sellainen tyyppi, joka valehtelee. No, okei. Ehkä silloin tällöin minä vain pidän enemmän tarinoista kuin niin kutsutaan tosi elämässä. Mutta uskoa pois vaan, että kerron vain ja ainoastaan totuuden. En muuttanut mitään tai yritän elävöittää tarinaa. Kerron vain täsmälleen, miten kaikki tapahtui. No, tavallaan oikeastaan melkein. Katsokas, joskus tämä tulee näyttämään juuri siltä, mitä se on. Päiväkirjani. Mutta joskus taas, no, tapahtuu outoja asioita. Korjaan, todella outoja. Kuten kuvien suhteen en puhunut vanhoista kirjan lillaamisistani valokuvaavista niistä, joissa olen veen tai äidin tai Esther-mummin kanssa. Puhuin niistä toisista kuvista, niistä, joista kukaan ei ottanut, niistä, jotka vain ilmaantuivat maagisesti. Onko se teidän mielestänne outoa? Odottakaapa vain, tulette näkemään, todella näkemään, monia minun tapahtuneita asioita vähän niin kuin katselisitte elämästäni. Katsomaan telkkarisarjan tai elokuvan hyppivän sivuilta. Eikä kyse ole pelkästään minulle sattuneista asioista aina silloin tällöin. Näette juttuja, joita tapahtui, kun en edes ollut paikalla. Selvä. Joten mikäli ette pidä minua täydellisenä valehtelijana, mitä minä en ole, mutta voitaisiin teitä. Vaikka minua sellaisena pitäisittekin, teidän pitää kysyä itseltänne, miten jotain tällaista saattoi tapahtua? Oletteko valmiita tajumaan räjäyttävän vastauksen? Okei. Päiväkirjan on lumottu. Kyllä. Sanoin lumottu. Enkä minä pilaile. Jos haluatte tietää, miten sen noidutettiin, lupaan se, että kaiken myöhemmin. Ja ellette maata odottaa huono homma, tarkoitan, että hyvässä tarinassa pitää aina olla vähän jännitystä. Mutta en voi selittää sitä ennen kuin selitän kaikki muut sekopäiset jutut, mitä minulle on tapahtunut, joten tässä se tulee. Lumottu. Päiväkirja. Ajattelin antaa sille nimeksi jotain suurta ja dramaattista, kuten Kate Jamesonen tyynymättömän mielitoistavuotiaan erikoismaalliset seiskait, mutta oikeastaan on vain yksi nimi, jonka olen kelvollinen. Abadach. Ottakaa tai jättäkää. Kate.